mun yhden hyvän ystäväni kanssa, Reijo Repe Seppälän kanssa. Oltiin sitten jostakin saatu päähämme mennä mun isovanhempien kesämökille Mäntysaareen, joka on Lauttasaaren rannasta melko tasan kilometri. No me lähdetään jäätä pitkin sitten kävelemään sinne Mäntysaareen. Ja melkein suoraan niin kuin puolessa välissä, eli kumpaankin Mäntysaaren sekä Lauttasaaren rantaan oli 500 metriä. Mitä putaa jäihin? Siinä on joku railo tai joku, mikä lieneekään, ja molemmat sinne humps. Menin heti uppeluksiin, koska mulla oli jostain syystä, meillä oli kaksi muovikassia, mitkä oli täynnä kamaa. Siinä oli kaljat ja sitten oli ruuat. Niin. Ja niin mä menin heti uppeluksiin, varmaan johonkin pariin metriin. Ja Repe, kun sillä oli vapaat kädet, niin se sai, kun jääreuna on tässä, niin se sai niinku itsensä niinku tällä lailla näin. Ja sai kammettua itsensä ylös. Ja mä olin jotenkin niin kouristuksissa, että mä en tajunnut heti päästää kasseista irti, jotka veti mua kohti pohjaa. Sitten mä yhtäkkiä tajusin päästää irti ja lähdin kampeamaan itseäni ylös. Totta kai aivan paniikissa, että kuinka kauan niin kuin happi kestää näin. Ja mä oon jollakin tavalla, virta on vienyt mua niin kuin siitä avannosta reiästä niin sivuun. Ja mä tunnen vaan pelkän jään. Ja mä rupean paniikissa niin kuin etsimään sitä reikää tällä lailla. Ja mä en uskalla liikkua mihinkään suuntaan, koska en mä tiedä, että menenkö mä poispäin reiästä vai reikää kohti. Et se oli ihan niin kuin herran haltuun. Ja sitten alkaa happi loppuun, niin siinä vaiheessa mä olin jo niin kuin varma, että nyt näin nuorena, kun sitä pitää lähteä täältä. Se oli hirveä tilanne tietysti, ja mä olin niin kuin jo siinä vaiheessa, että näin. Ja sitten mä tein sellaisen tämmöisen ison liikkeen jäätä pitkin. Ja Repe on päässyt railon reunalle, tai siihen avannon reunalle, ja se on polvillaan siinä. Ja tekee samanlaista liikettä, se hapuilee minua. Ja aivan sattumalta meidän kädet osuu yhteen tällä tavalla. Aivan pilkkopimeetä, ei näe siis niinku metriäkään eteenpäin. On keskiyö siis. Ja niin sattuu näin, se tarttuu mua ranteesta kiinni ja vetää mut ylös. Ja ensimmäinen ovikello, mikä tuli, soitettiin sitä tällä lailla näin. Ja Viktor Klimenko avasi oven. Se oli sitä aikaa, kun hän oli vielä Stenka Raasin. Kyllä me hänet tunnistettiin kumpikin. Sitten oltiin vaan, että voisitko mitenkään niin kuin. Ja sitten se oli, että no, hitto vieköön, totta kai. Ja repi meidät sisään ja emme pystytty enää edes kävelemään, me oltiin niin jäässä. Ja ne on ollut kyllä aika puikkoja, kun on tullut siihen. Ei pojilta montaa sanaa heltinyt, koska ne oli aivan kangistuneita. Ja Viktor vei meidät sinne saunatiloihin sitten ja me oltiin niin tönkkösuolattuja, että me ei saatu itse vaatteita pois päältä. Viktor riisui meidät ja sitten Viktorilla oli siihen aikaan sellainen ylellisyystarvike kuin oikein iso kuivauskaappi. Sellaisia ei ollut ihan joka perheessä siihen aikaan. Ja laittoi meidän vaatteet sinne kuivauskaappiin ja sitten se sauna sattui olemaan sopivasti lämmin. Sinne lauteelle sitten Repe ja minä lämmittelemään tällä lailla ja toi hunajateetä meille kupilliset kuumaa hunajateetä. No siellä me sitten lämmiteltiin varmaan tunti, istuttiin Repen kanssa lauteella ja tutistiin ja sitten alkoi olla jo pikkuhiljaa ihan normaali olo. Sitten oli vaatteetkin jo kuivat ja puettiin sitten päälle siinä ja sitten kiitettiin kovasti, että tämä oli niinku suuremmoinen juttu sinulta ja että tässä täytyy nyt sitten lähteä liikenteeseen himaan päin.